Ai moi, mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut työskentelemässä baarimikkona. Baarissa Ördämistä on luvassa myös elokuvassa Roadhouse. Se on täynnä ylimitoitettua väkivaltaa, nautinnollisen yksitasoisia pahiksia ja paljon paljasta pintaa. Eli kaikkea mitä 80-lukulaiselta action-leffalta voi vaan toivoa. Patrick Swayze esittää uransa huipulla olevaa cooleria eli portsareiden esimiestä. Hänet palkataan pistämään syöksykierteessä oleva räkälä uuteen uskoon. Elämä pikkukaupungissa on kaikkea muuta kuin tylsää. Ökyrikas Brad Wesley jengeineen terrorisoi alueen muita bisnesmiehiä. Hän kiristää heiltä suojelurahaa ja jos sitä ei tipu, Wesley on valmis tuhoamaan koko puljun. Pian myös Swayzen esittämä Dalton joutuu vihollislistalle. Kaiken machoilun keskellä Swayze tuo hahmoonsa yllättävän paljon inhimillisyyttä, mikä on suoranen ihme ottaen huomioon, miten ihanteelliseksi ihmiseksi Dalton on kuvattu. Hän kun sattuu olemaan tällainen perus tai chiita harrastava filosofi, jonka tärkein sääntö alaisilleen on Be nice. Come on. Daltonilla on kuitenkin myös pimeä puolensa. Hän on taitava budotaistelija, joka on valmis heittämään omat kultaiset sääntönsä romukoppaan, jos tarve niin vaatii. Hänen signature moveinsa on kaulan repiminen auki paljain käsin. Kaupunki on täynnä mahtavia hahmoja, joilla kaikilla on jotain nasevaa sanottavaa. Etenkin Wesleyn punaniskaisilla kätyreillä, jotka suoltavat machoja one-linereita. Mind your own business, dad. Dalton joutuu tappelun jälkeen tikattavaksi ja ihastuu häntä hoitavaan lääkäriin. Kelly Lynchin esittämä Elizabeth ei kuitenkaan ole ainoa, joka kuolaa Daltonin perään. Yksi ihailijoista on Daltonin baarissa työskentelevä tarjoilija. Hän tuo Daltonille aamiaista, kun tämä nousee sängystä ilki alasti ja tarjoilija on ihan, että nähdessään Daltonin paljaan takapuolen. Tämä oli aikaa, kun kaikki Hollywoodin miehet halusivat esitellä takapuoliaan valkokankaalla. Kun skisma Wesleyn kanssa eskaloituu, Daltonin avuksi rientää hänen mentorinsa Wade. Häntä esittää Sam Elliott, jota en olisi koskaan uskonut näkeväni näin fyysisessä toimintaleffaroolissa. Wade ei auta Daltonia pelkästään kamppailemaan Wesleyn miehiä vastaan, vaan neuvoo tätä myös rakkauden asioissa. Tai ainakin niin mä luulen, Sam Elliottin muminasta on pikkasen vaikea saada selvää. Hänen isälliset neuvonsa ovat kyllä vähän kyseenalaisia. Hän on kolmantena pyöränä Elizabethin ja Daltonin treffeillä ja flirttailee naisen kanssa härskisti. Part where you tell me what a great guy your friend is? Well, hardly. It's the part where I tell you I want you for myself. Paras heitto on, kun Elizabeth on lähdössä ja Wade kommentoi tämän ulkonäköä. That girl's got entirely too many brains to have an ass like that. Dialogi vedetään kuitenkin niin, että se kaikki on kuin vain harmitonta leikkiä. Elokuvan syvällisyyssuhde onkin selvästi Waden ja Daltonin välinen bromance. Dalton sietääkin Wesleyn metkuja niin pitkään, kunnes löytää Waden tapettuna. Ja sitten shit goes down. Michael Caymanin score on kuin suora hiilikopio aiemmista Die Hard ja Tappavaasen leffoista. Samaa voi sanoa myös vastikään arvostelemastani elokuvasta 007 ja Lupa tappaa, mikä ehkä innostikin mut palaamaan jälleen Roadhousein pariin. Musiikillisesti kovimmin tykittää kuitenkin joka ilta Daltonin klubilla esiintyvä sokea rockartisti Jeff Healey. Hänen reteä rockinsa säästää monia baaritappeloita, muun muassa uskomatonta kohtausta, jossa Wesley saapuu romuttamaan Daltonin baarin, mutta ei ennen kuin on pistänyt tyttöystävänsä vetämään striptease-esityksen kaikille. Valtavien räjähdysten ohella parasta antia ovat erinomaisesti kuvatut taistelukohtaukset. Näyttelijät ovat selvästi harjoitelleet koreografiat tarkkaan ja vetävät nyrkkeilystuntit itse. Siitä syystä Roadhouse onkin noussut yhdeksi mun toimintaleffa suosikeista, joten ei muuta kuin kippis tälle A-luokan B-leffalle. Ai moi! Mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut muistuttamassa tykkäämään tästä videosta ja tilaamaan mun kanavan.